Kello on 18. Aloitetaan tämä maaliskuun valtuuston kokous. Ja aloitetaan se kokouksen laillisuuden ja päätösvaltaisuuden toteamisella ja ensin merkitään läsnäolijat. Merkitään läsnäolijat. Kuulaa sen. Ja paikalla 51 valtuutettua. Poissaolostaan ovat ilmoittaneet seuraavat valtuutetut. Valtuutettu Sami Ristiniemi, Lauri Eerola, Riku Pirinen, Kim Soares, Sirpa Paatero, Mia Holmberg, Noora Järvikangas. Minna Suomikin on ilmoittanut, mutta hän on paikalla. Ja vastaavassa järjestyksessä pyydetty paikalle varavaltuutetut Sami Kirjavainen, Tarja Rantaruikka, Milla Tuomela, Kari Niininen, Minni Kuisma, Päivi Leijamaa ja Matti Kekarainen. Todetaan, että läsnä on 51 valtuutettua, joten valtuusto on päätösvaltainen ja laillinen. Siirrytään pykälään 23. Pöytäkirjan tarkastajat. Vuorossa ovat valtuutetut Jari Elo ja Tero Flink. Käykö Jarille? Tero. Hyvä. Päätetään, että Jari ja Tero ovat pöytäkirjan tarkastajia. Pykälä loppuun käsitelty. Seuraavaksi käsittelyjärjestys. Ehdotus on, että hyväksytään listan mukaisena. Tästä puheenvuoropyyntöjä. Ei puheenvuoroja, hyväksytään listan mukaisena. Siirrytään pykälään 25. Laina Kymenlaakson kampukselle. Hyvin pitkä ehdotus on valtuuston esityslistalla sivulla 9. Jonka siis luen. Ehdotus kuuluu. Kaupunginvaltuusto hyväksyy 6 miljoonan euron suuruisen lainan Kymenlaakson kampuskiinteistöt Oy:lle seuraavin ehdoin. Lainan ehdot: pääoma 6 miljoonaa euroa. Laina voidaan nostaa useassa erässä vuonna 2024. Laina-aika noin 15 vuotta. Laina-aika alkaa ensimmäisen erän nostosta ja päättyy 31.12.39. Koron laskentatapa 30/360, indikatiivinen 29.1.24, 2,56% plus 1% on yhtä suuri kuin 3,56%. Korko alkaa kertyä ensimmäisestä nostosta alkaen ja korko vahvistetaan 2 target-pankkipäivää ennen korkokauden alkua. Koron tarkastukset: ensimmäinen koron tarkastus 31.12.29 ja seuraava koron tarkastus 31.12.34. Korko sidotaan tuolloin sen hetkisen 5 vuoden swap-korkoon lisättynä 1 prosenttiyksikön marginaalilla. Lainan korko on aina vähintään 0% plus 1% marginaali. Swap-korko määritellään Kuntarahoitus Oyj:n Apollo-palvelusta pitkät swap-korot, suluissa kertalyhenteinen 5 vuotta kautta 6 kuukautta korkonoteerausosiosta. Laina on kertalyhenteinen. Lainan ennenaikainen takaisinmaksu on mahdollinen korontarkistuksen yhteydessä aikaisintaan 31.12.29. Mikäli velallinen maksaa lainaa takaisin ennenaikaisesti, on velallinen velvollinen maksamaan velanantajalle lainan uudelleenjärjestelyn kustannukset ja menetetty korkotuotto velanantajan näin vaatiessa. Vakuuden panttauksesta tehdään erillinen panttaussitoumus. Kotkan kaupunki pidättää oikeuden vaalia lisävakuuksia, jos vakuuksien arvo olennaisesti heikkenee tai yhtiössä tehdään omistusjärjestelyjä, jotka pienentävät Kotkan kaupungin omistusosuutta. Talousjohtaja valtuutetaan allekirjoittamaan velkakirja. Näiden lisäksi valtuusto päättää, että kaupunki suostuu muuttamaan vuonna 2023 Kymenlaakson kampuskiinteistöt Oyn Kotkan kaupungilta nostamaan 18 miljoonan euron lainan korkokautta siten, että koron kertyminen alkaa jo 1.1.24. Kyseisen lainan 29.6.2023 päivätyn velkakirjan mukaisesti koronmaksu alkaisi 1.1.2025. Tästä laaditaan uusi muutettu velkakirja ja avaan keskustelun.
Ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten tämä edellä lueteltu tulee valtuuston päätökseksi. Siirrytään seuraavaan pykälään, joka on pykälä 26, asemakaava, Keltakallio 2, kaava 0321. Ehdotus kuuluu, että kaupunginvaltuusto päättää hyväksyä asemakaavan 46. kaupunginosan Ristinkallio sekä asemakaavan muutos 46. kaupunginosa Ristinkallio, osa korttelia 168, kaava numero 0321, kaupunkisuunnittelun ehdottomalla tavalla sekä muistutuksiin ja lausuntoihin annetut vastineet. Avaan keskustelun. Valtuutettu Kriinari, Leena, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja, arvoisat läsnäolijat. Vaikka teollisuusaluetta ollaan kaavoittamassa alueelle, jossa ei ole asumista, niin toteutuessaan sen vaikutukset muuttaa radikaalisti sen ympäröivän alueen luonnetta. Sinne jäävät mummojen marja- ja sienestysmaat, jos metsä joskus kaadetaan. Teollinen hanke vaikuttaa varmasti negatiivisesti lähellä olevien asuintalojen myytävyyteen ja hintaan, sillä kuka haluaisi asua vaarallisten kemikaalien vieressä. Hienoa on, että luonnon monimuotoisuus on huomioitu ja sen perusteella jätetty pois alueita kaavoituksesta. ELY-keskus suosittelee kaava-alueen kompensoimista esimerkiksi ennallistamalla tai suojelemalla vastaavia luontotyyppejä ja lajien elinympäristöjä kaava-alueen lähistöllä. Tämän toteuttaminen on erittäin tärkeää. Mutta silti valmistelijan vastaukset huoliin hulevesistä ja taimenkannan vaarantumisesta eivät ole tyydyttäviä. Mitään hulevesiä ei saisi johtaa luonnonvesiin. Ymmärrän, että kaupunki haluaa varautua ja varata maat mahdollista akkumateriaalitehtaan laajenemista varten, mutta aivan hyvin me voitaisiin myös odottaa, että toiminta ensin alkaa jo kaavoitetulla ja raiskatulla Keltakallio 1 alueella, jos se siis alkaa. Rivivaltuutetun tiedoilla en laittaisi kaupungin rahoja tässä taloustilanteessa maiden ostoon, enkä kaavoittaisi maata teollisuusalueeksi. Jos tarve laajentua joskus tulee, niin ne maat sieltä tuskin mihinkään häviävät. Eli tämän päätöksen voisi aivan hyvin siirtää myöhemmäksi, mutta ilmeisesti tämän takana on tuo kummallinen sanahirviö ÄRM, eli äkillisen rakennemuutoksen kompensointirahojen käyttö, joten en tee mitään esitystä. Kiitos Leena. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Virtanen. Sami, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Kaavana tämä on todella merkittävä kaava kaupungin tulevia hankkeita ja tulevaisuutta varten. Toivon, että tässä yhteydessä sitten kun tätä kaavaa hyväksymisen jälkeen tarkastellaan, niin ei se koetu sitten kaksi eri asiaa. Että sitten aikanaan, jos sinne jotain ja kun sinne jotain teollista toimintaa tulee, niin jokaisen hankkeen kohdalla on sitten erikseen se ympäristölupamenettely, rakennuslupamenettely ja niissä asioissa ratkaistaan pitkälti niitä asioita, mitä esimerkiksi hulevesiin liittyy. Ja sitten valtuutettu Kriinarin puheenvuoron sen verran korjaan, että tämän Keltakallio 2 alueelta se maahankinta on jo suoritettu. Eli siinä mielessä se meidän omistuksessa on se maa-alue. Kiitos Sami. Ei muita pyydettyjä puheenvuoroja, joten tämä tulee valtuuston päätökseksi. Siirrytään seuraavaan pykälään, joka on pykälä 27. Lasten ja nuorten hyvinvointisuunnitelman päivitys ja voimassa olevan jatko vuodelle 2025. Valtuuston ehdotus on, että kaupunginvaltuusto päättää hyväksyä päivitetyn Kymenlaakson maakunnallisen lasten ja nuorten hyvinvointisuunnitelman ja sen voimassaolon jatkon vuodelle 2025. Avaan keskustelun. Ensimmäinen puheenvuoropyyntö valtuutettu Brask. Niina, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Hyvät valtuutetut, koen, että on vähän velvollisuuskin puhua tästä varsin laajasta hyvinvointisuunnitelmasta paristakin eri syystä.
ja ihan tolleen hyvinvointialueen näkökulmasta, mutta myös kaikkien kuntien näkökulmasta. Tämä väestödemografia on yksi merkittävä asia, joka tätäkin hyvinvointisuunnitelmaa ohjaa. Siellä dokumenteissa näkyy se lasten määrän väheneminen, mutta sitten vastaavasti ikäihmisten määrän voimakas nouseminen. Ja tämä päivitys tehdään oikeastaan sen takia, että saadaan, tämän asiakirjan päivitys sen takia, että saadaan nämä kaikki kertomukset ikään kuin samaan sykliin. Ja oikeastaan tähän päivitykseen liittyy tiettyjä päivityskohteita, muun muassa nuo kouluterveyskyselyt kunnittain. Ja se asia, minkä haluaisin nyt nostaa, että mitä tahansa suunnitelmia tai tämän tyyppisiä kertomuksia laaditaan nyt hyvinvointialueen näkökulmasta, niin on havaittu, että meillä on kuntien välillä vähän eroa siitä, miten me kerätään tätä tietoa. Ja se on semmoinen huolenaihe, että koska nämä vaikuttaa myös sitten tuonne valtion rahoitukseen, mutta sitä kautta myös sitten näihin palveluiden järjestämiseen, niin nostan sen tähän nyt Kotkan osalta esille, että tämä hytetyö ja yhdyspintatyö on äärimmäisen tärkeää tässä koko Kymenlaakson alueella, jotta me saadaan yhdenvertaiset kertomukset sitten koko hyvinvointialueelta, mutta myös sitten kunnan näkökulmasta, että me pystytään järjestämään niitä palveluita tasa-arvoisesti koko hyvinvointialueella ja kunnissa. Tässä on ollut erittäin laaja osallistujajoukko, se on hyvä asia. Ja muutama asia, mikä sieltä nyt sitten vielä pitää mun mielestä nostaa, niin lasten ja nuorten hyvinvointi on täysin riippuvaisia vanhempien hyvinvoinnista. Ja tämä on mun mielestä asia, mihinkä kuntana me voidaan myös muun muassa näillä elinkeinohankkeilla ja muilla vaikuttaa vahvasti, että me pystytään tarjoamaan työtä, toimeentuloa. Me pystytään myös itse vaikuttamaan kaikki aikuisina täällä, kuinka me kommunikoidaan, kuinka me arvostetaan toisiamme. Eli kehitetään sosiaalisia taitoja ja annetaan sitä kautta myös esimerkkiä. Jotenka tähän hytetyöhön, mikä kunnalle kuuluu, niin on myös syytä kiinnittää huomiota tulevaisuudessa. Ja kannan tosi paljon huolta meidän lapsista ja nuorista. Tämä ikäihmisten trendi, joka nousee, niin toivon, että niin ei käy, että meidän lapset ja nuoret tallautuu jalkoihin, vaan että me pystytään pitämään kuntana huolta meidän peruspalveluista, koulusta ja varhaiskasvatuksesta, josta tämä koko elämänkaari lähtee, unohtamatta niitä vanhempia ja kotioloja. Kiitos. Kiitos Niina. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Iivonen. Tommi, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Hyvät valtuutetut ja hyvät asianosaiset. Kymenlaakson maakunnallinen lasten ja nuorten hyvinvointisuunnitelmaan on tehty päivitys ja sen turvin jatketaan vielä vuodella aikaisemmin suunniteltua pitempään, eli myös vuosi 2025. On ymmärrettävää, ettei näin suurta pakettia ihan joka vuosi pystytä tekemään uudestaan, mutta lasten ja nuorten maailmassa 5 vuottakin on pitkä aika, koska jo vuodessa ehtii tapahtua paljon. Esimerkiksi lastensuojeluilmoitusten määrä meidän hyvinvointialueellamme on noussut vuodesta 2022 vuoteen 2023 lähes 1000 ilmoituksella, ja sen myötä olemme koko maassa hopeasijalla tässä hyvin surullisessa tilastossa. Kaikista surullisinta on kuitenkin se, että tuntuu, ettei näitä moniammatillisia asiantuntijoita ja heidän raporttejaan ilmeisesti juuri kuunnella. Jo vuonna 2019 on todettu, että meidän lasten, nuorten ja perheiden suurin ongelma on eriarvoistuminen ja että lasten ja nuorten hyvinvointi on suoraan riippuvaista vanhempien hyvinvoinnista. Siksi tuntuukin käsittämättömältä, että nykyinen hallitus on viisaudessaan päättänyt kasvattaa eriarvoisuutta ja leikata rankalla kädellä juuri niiltä, jotka eniten apua tarvitsisivat. Perheen köyhyys ei koskaan ole lapsen syytä, mutta sen vaikutukset ikävä kyllä seuraavat yleensä ihmistä koko sen elämänmittaisen matkan. Tämän suunnitelman strategiaosassa todetaan taas myös se surullinen fakta, että Kymenlaakso on alue, jossa väestö paitsi ikääntyy, myös vähenee.
terveydenhoidon kulurakenne muuttuu. Me tarvitsisimmekin tänne kipeästi lisää lapsia, ja tässä selvityksessäkin todetaan, että tutkimukset osoittaa syntyvyyden positiivisesti vaikuttavia tekijöitä olisivat muun muassa yleinen asenneilmapiiri, opiskelu, toimeentulo ja työmahdollisuudet sekä tuen saanti. Rakkaat valtuutetut, me ei tässä salissa pystytä hallituksen päätöksiin suoraan vaikuttamaan, mutta meidän on syytä varautua siihen, että näistä säästöistä maksetaan vielä kuntatasollakin kohtuuttoman kovaa hintaa. Paitsi tietysti inhimillisenä kärsimyksenä, niin myös tulevaisuudessa kasvavina terveyskuluina. Kiitos. Kiitos Tommi. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Frilander Paavilainen. Eeva-Liisa, ole hyvä. Hyvät valtuutetut ja muut kaikki läsnäolijat. Haluan tässä hyvinvointikertomuksen osaltani ottaa esiin yhden asian, joka minua huolestuttaa meidän lapsissa ja nuorissa, ja se on sähkösavukkeiden kokeilukäyttö. Keuhkosairausoppija ja kliinisen allergologian professori Tuula Vasakari pitää nuorten sähkötupakointia eli vapeharrastusta huolestuttavana. Sähkösavukkeiden ja niiden höyryjen sisältämistä aineista tai aineiden pitoisuuksista ei ole olemassa riittävää tietoa. Kuitenkin sähkösavukkeiden kokeilukäyttö ja päivittäinen käyttö on jopa yleisempää suomalaisnuorten ja myös kotkalaisten nuorten keskuudessa kuin tupakointi tai nuuskaaminen ja on kasvanut huimasti. Taustalla on tupakkateollisuuden onnistunut manipulaatio, joka on saanut nuoret uskomaan, että vapet ovat terveellisempiä kuin perinteiset tupakkatuotteet. Nuoret ja erityisesti yläasteen ja lukion tytöt, mutta kokeiluja on ollut myös ala-asteella, vapettavat eli käyttävät sähkötupakkaa entistä enemmän. Vapetuksen terveysriskeistä on siis todella vähän tietoa. Sähkösavukkeissa on monenlaisia kemikaaleja, jotka voivat olla haitallisia. Myös sähkötupakoinnissa käytettyjen nesteiden nikotiinipitoisuus jää usein hämärän peittoon. Tupakkateollisuus tietää, mitä nuoret haluavat. Laitteet ovat pienikokoisia ja muotoiltu kekseliäksi. Ne voivat näyttää piirtelöltä, huulipunilta tai peleiltä. Se voi toimia nuorelle asusteena tai jonkinlaisena symbolina tai tapana ilmaista itseään. Vapet myös maistuvat ja tuoksuvat hyvälle, mikä voi hälventää mielikuvaa niiden haitallisuudesta. Sellainen vahva ja kitkerä tupakanhaju ja maku varoittavat jo sen haitoista, mutta jos sähkötupakka maistuu karkilta ja saattaa tuoksua hajuvedeltä, tulee ehkä ajatus, että se ei voi olla haitallista. Vapehan on sähkölaite, joka kuumentaa siihen laitetun nesteen aerosoliksi. Nuoret usein puhuvat, että sehän on vain vesihöyryä, mutta vesihöyry on ihan eri asia kuin aerosoli. Vapen höyry sisältää paljon erilaisia keuhkoille ja terveydelle haitallisia yhdisteitä. Nikotiinin lisäksi vapeista on löydetty muun muassa formaldehyydiä, asetonia, raskasmetalleja, kasvismyrkkyjen jäämiä, säilöntäaineita ja pesuaineita. Käyttäjän on mahdoton tietää, mitä vape sisältää, sillä tuotteet tilataan usein pimeiltä tai Kiinan markkinoilta. Todellisuudessa sähkötupakka voi olla jopa perinteistä, siis tupakkatuotteita haitallisempi terveydelle. Yhteistyö näissä asioissa hyvinvointialueen, kaupungin toimia ja vanhempien välillä on ensiarvoisen tärkeää. Ja esitänkin, että Kotkassa järjestetään VAPE-tietoiskuja myös vanhemmille. Tämän voisi toteuttaa esimerkiksi kouluterveydenhoitajat, vanhempain yhdessä meidän terveyden edistämisyksikön kanssa, ja siihen voi hakea vuoden 2025 terveyden edistämisen määrärahaa, ja se haku aukeaa toukokuussa 2024. Kiitos. Kiitos Eeva-Liisa. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Kuisma. Minni, ole hyvä. Kiitos arvon valtuutetut ja puheenjohtaja. Pari huomiota. Missä mennään harrastushakuasiassa? Se on edelleen mainittu Kotkan kohdalla,
Harrastuksia mieluiselle lajille on välillä vaikea löytää, siis ne paikkoja, jos perhe tai sen tutut eivät ole paikallisia. Eri harrastukset piiloutuvat välillä mitä kummallisempien nimien taakse, eikä tämä ole huono asia, mutta haasteellinen, jos et tunne seuroja ja niiden nimiä. Sama pätee urheilun lisäksi myös muihin harrastuksiin. Olisi kiva, kun sopiva käsityökerho tai sopiva sählykerho löytyisi helposti hakutoimintoa käyttämällä. Kaikilla vanhemmilla ei ole jaksamista etsiä harrastusmahdollisuuksia kissojen ja koirien kanssa. Hyvä harrastushaku auttaisi myös lasten ja perheiden sekä nuorten parissa toimivien mahdollisuuksia auttaa lapsia löytämään ja nuoria löytämään sopiva harrastus. Tämän heitän ilmaan, että missä tämä viipuu. Sitten toinen huomio. Neuropsykiatrisesti oireivien lapsen tuki ja hoito mainitaan Kymenlaakson hyvinvointialueen puolella kerran kohdassa vanhemmuuden tuki. Ja nepsyt on mainittu koko suunnitelmassa kerran vain Pyhtään kohdalla. Olen huolestunut, että nepsyihin liittyvät asiat jäävät näin ohuelle huomiolle, eikä niiden nuorten kohdalla mainita laikaan. Jos nepsynuoret eivät saa apua ajoissa, niin se tulee myös jatkossa vaikuttamaan vahvasti siihen, että miten paljon meillä on nuoria aikuisia, jotka pystyvät lähtemään mukaan työelämään. Meidän kaikkien tavoitteena pitäisi olla, että jokaisesta nuoresta tulee työkykyinen, ja jos ei kokoaikaisiin työihin, niin myös osa-aikaisuus on merkittävä, kun asia osataan hyödyntää. Nytkin moni nuori aikuinen saa nepsydiagnoosin liian myöhään, ja vaikka saisikin, niin tukitoimet ovat varsin vajavaiset. Kiitos. Kiitos Minni. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Posti. Pekka, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Tässä selvityksessä, hyvinvointiselvityksessä, niin oli semmoinen asia, jossa mainittiin, että lähestulkoon jokaisen aikuisen pitää huolehtia lasten ja nuorten hyvinvoinnista. Oli se sitten kysymys virkamiehestä, poliitikosta tai opettajasta tai kenestä kuka tahansa, niin heidän tulisi huolehtia lapsen hyvinvoinnista. No, nopeasti kun katsoo sitä tilastoa, niin vuoden 2025 ja 2035 ajalla niin meiltä perusopetuksesta tippuu pois noin 700 oppilasta. Ja jo nyt ollaan kuultu, että se tarkoittaa lähinnä sitä, että luokkia ei perusteta, mahdollisesti opettajia ei tarvita palkata. Minusta meillä on nyt äärettömän hieno paikka huolehtia lapsista. Ei vähennetä niitä luokkien määriä, ei laiteta opettajia pois, vaan pienennetään oppilasryhmiä, pidetään porrimäärät eli luokkamäärät samoina ja keskitytään lasten opettamiseen. Ja varmaan se saadaan takaisin, kun ei tarvitse kolmiportaista tukea niin paljon käyttää, niin me ollaan ajautumassa siihen tilanteeseen, että se on meille mahdollisuus tulevaisuudessa. Toivottavasti me ei mennä talous edellä silloin, kun se päätös pitäisi tehdä. Kiitos. Kiitos Pekka. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Montonen. Tiina, ole hyvä. Kiitos. Lasten ja nuorten hyvinvointisuunnitelma on kunnan tai useamman kunnan yhteinen lastensuojelulaissa määritelty suunnitelma lasten ja nuorten hyvinvoinnin edistämiseksi ja lastensuojelun järjestämiseksi. Ja täällä meillähän siinä on sitten kaikki Kymenlaakson kunnat ja hyvinvointialue hienosti tehneet tätä päivitystyötä. Koskettavaa on se, nyt minun puheeni hävisi tänne, että suunnitelman alkupuolella todetaan, että jokaisella meistä on toive hyvästä elämästä ja hyvinvoinnista, ja mikä olisikaan tärkeämpää meidän lapsille ja nuorille. Suunnitelman toimenpideosassa on Kymenlaakson hyvinvointialueelle ja Kymenlaakson kunnille omat tavoitteet ja indikaattorit, joilla näitä tavoitteiden toteutumista suunnitellaan. Siitä nähdään selkeästi, mitkä asiat sujuvat hyvin ja missä on kehitettävää. Kaikilla työntekijöillä on paljon tässä tehtävää lasten ja nuorten sekä perheiden kanssa, joita meidän pitää myös valtuutettuina tukea. Toivonkin, että tämä on yksi Kotkan kaupunginvaltuuston prioriteeteista, kun suunnittelemme vuoden 2025 talousarviota siitä huolimatta, että meillä näyttäisi tulevan jonkinlaisia taloudellisia haasteita. Huolestuttavaa on jo pitkään ollut lasten määrän väheneminen. Me puhumme siitä,
mutta kysyn, että teemmekö mitään. Parantamalla perheiden hyvinvointia ja toimeentuloa saamme väestömäärän varmasti kasvuun. Otetaanpa tästä jonkinlainen pyhtääkoppi sitten me kotkalaisetkin. Tämä tulisi nähdä myös valtakunnallisesti. Ja minun mielestäni myös perheet tarvitsevat edunvalvontaa. Kiitos Tiina. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu van der Steen. Ilari, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut kokousta seuraavat. Lasten ja nuorten hyvinvointisuunnitelman liitteinen on erinomaisesti laadittu ja siitä kiitokset asianosaisille. Mitä ilmeisimmin vuonna 2019 laadittu suunnitelma on todettu hyväksi ja vaikuttavaksi, koska sitä on päätetty jatkaa pienin teknisin muutoksin, mutta komppaan kyllä valtuutettu Iivosen lausumaa siitä, että maailma on kyllä muuttunut siitä aika paljon. Lasten ja nuorten asioihin on kiinnitetty hyvinvointialueiden lisäksi runsaasti huomiota muun muassa hallitusohjelmassa sekä kuntien ja poliisin strategioissa sekä tulos- ja toimintasuunnitelmissa. Valtaosa lapsia ja nuoria menee hyvin, mutta osalle näistä ongelmat kasautuvat. Mediasta saadaan jatkuvasti lukea ongelmista, joihin tässä hyvinvointisuunnitelmassa on viitattu. Kymenlaakson hyvinvointialueella on paljon tehtävää ja samoin kunnilla muun muassa syrjäytyneisyyden, päihteiden, MT-ongelmien ja vaikkapa koulukiusaamisen torjumiseksi. Näitä tehtäviä ei tule eikä voi hoitaa yksin, vaan niihin on puututtava laadukkaana moniviranomaisyhteistyönä, aivan kuten suunnitelman liitteestä ilmenee. Moniviranomaisyhteistyölle on laadittava selkeät tavoitteet ja mittarit sekä toimivat vuorovaikutus- ja palautejärjestelmät. Strategiat ja toimintasuunnitelmat täytyy jalkauttaa tehokkaasti ja konkreettiseen toimintaan on varattava tarpeelliset resurssit. Liian usein toiminta kilpistyy työryhmien, suunnitelmien ja strategioiden laatimiseen sen sijaan, että resursseja käytettäisiin aktiiviseen, konkreettiseen ja vaikuttavaan toimintaan. Näin voi kyynisesti todeta 30 vuoden virkamiesuran kokemuksella. Hyvin suunniteltu ei todellakaan ole puoliksi tehty, vaikka se onkin tärkeä lähtökohta. Saumattoman moniviranomaisyhteistyön lisäksi erityisen tärkeää on varhainen puuttuminen. Monesti lasten ja nuorten ongelmat näkyvät jo varhain ja silloin täytyy löytyä sekä osaamista, uskallusta että resursseja tarttua ongelmaan. Varhainen puuttuminen ei itse asiassa ole edes mikään valintakysymys tai tahdon asia. Lastensuojelulain 25 pykälän ilmoitusvelvollisuudesta on lastensuojelulain 25 pykälän ilmoitusvelvollisuudesta on hyvin velvoittava ja käytännössä kaikkien nuorten ja lasten parissa työskenteleviä koskeva. Mutta kuten totesin, niin lasten ja nuorten hyvinvointisuunnitelma on laadukkaasti laadittu ja sen strategiset päätavoitteet ovat oikeasuuntaiset. Nyt sanoista tekoihin, koska lapsissa ja nuorissa hyvä tulevaisuus taataan tai menetetään. Kiitos. Kiitos Ilari. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Bruus. Marianne, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Tämä oli hienosti laadittu ja tässä on tosi tärkeitä numeroita meille kaikille katsottavaksi. Ja itse nyt on vuosikaudet ilmaissut huoltani, niin kuin moni muukin täällä valtuustossa. Jos vaikka mennään lastensuojeluun, niin jo 8 vuotta sitten sosiaali- ja terveyslautakunnassa, kun kerrottiin meille, kuinka lisätään ennaltaehkäisyä lastensuojelussa, niin samaan aikaan kuitenkin nähtiin, että sitä luokkaan nousi huostaanottojen määrät. Eli se ennaltaehkäisy ei kuitenkaan ollutkaan niin toimivaa, koska on näitä tapauksia, että vaikka vauvasta asti lastensuojelun asiakkaana tehdään huoli-ilmoituksia ja annetaan perheeseen tukea, apua ja muuta, ja lopulta se lapsi otetaan huostaan 12-vuotiaana. Niin tämmöisissä tapauksissa se ennaltaehkäisy ei välttämättä ole hyvä, jos se on nähtävissä hyvin varhaisessa vaiheessa, eli voitaisiin tarjota lapselle paremmat lähtökohdat jossakin muualla. No niin, no sitten tuohon Eeva-Liisan huoleen näistä vapeista. Joo, se on nähtävissä tuolla ja se on huolestuttava bisnes ihan tuolla koulumaailmassa. Värvätään näitä nuoria myymään niitä ja siellä on uhkailut ja kiristykset mukana. Mutta ihan yhtä lailla kuin tupakkateollisuus manipuloi ja markkinoi omaa bisnestään, niin meillä on lääketeollisuus, joka saa ihmisiä ottamaan myrkkyjä itseensä, koska uskotaan niiden hyvyyteen. Ja nyt tuossa Prismassa yksi päivä kiinnitin huomiota, kun meille puhutaan vaikka kasvisruuan
tärkeydestä, ja niinhän se toki onkin, mutta ei puhuta siitä, vaikka että nuoretkin uskovat tähän, ja kaupoissa myydään jo kaikenlaista prosessoitua valmistetta, niin kiinnitin huomion siihen, että kuinka paljon kouluruuissakin on näitä kaikkia lisäaineita, niin siellä oli siis jossain pakasteessa olevissa kasvispihveissä, tämmöisissä purkeripihveissä, natriumhydroksidia, eli lipeää. Ja olen katsonut koulujen niitä lisäainelistoja, niin tavallaan jos kaikki nämä aineet mietitään, mitä lapset ja nuoret saavat koko ajan, niin ei se lisää terveyttä. Että on niin monta eri näkökantaa, mistä näitä katsotaan ja mihin sitten lähdetään puuttumaan, että tavallaan pitäisikö myllätä kaikki uusiksi, jotta saataisiin terveitä ja hyvinvoivia aikuisia näistä meidän pienistä. Kiitos. Kiitos Marianne. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Pekkola. Petri, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Valtuutetut, varavaltuutettu Minni Kuisma otti esiin tosi tärkeän asian, eli kolmas sektori. Meillä on kaupungissa paljon nuorisojärjestöjä, ne tekee vapaaehtoistyötä, täysin palkatta ja omaa aikaansa uhraten monilla eri aloilla. Kaupunki tukee heitä pienillä avustuksilla, mutta iso asia, mitä kaupunki tekee, kaupungilla on laadukkaat leirialueet. Ja nyt tällä hetkellä ollaan tekemässä kiinteistösalkutusta ja toivon, että muistamme sitten siinä kohtaa ne leirialueet, niiden tärkeyden kolmannelle sektorille. Kiitos. Kiitos Petri. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Almgren. Mikko, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut tätä valtuuston kokousta seuraavat. Valtuutettu Postin tuoma ajatus siitä, että ei vähennetä opettajia ja tehdään pieniä ryhmäkokoja on todellakin kannatettava. Mutta se trendi, mikä meillä on ollut jo vuosikausia, voisi sanoa jo melkein vuosikymmeniä, on ollut kuitenkin karsia usein juuri tuolta koulupuolelta, niin kyllä huolestuttaa. Toivottavasti pystymme tekemään järkeviä päätöksiä taloudellisen kantokyvyn puitteissa, mutta tahtoisin nostaa vielä tästä strategiasta sen asian, eli täällä on hyvin paljon myös kolmannen sektorin toimijoita, Evolut-seurakunnat, Kymen-Karjalan sosiaali- ja terveysturva ry, Kymenlaakson ensi- ja turvakotiyhdistys ry, Manner-Hemin lastensuojeluliiton Kaakkois-Suomen piiri, no sitten on Kaakkois-Suomen poliisilaitos, mutta käytämmekö ja olisiko mahdollisuus käyttää enemmän vielä näitä kolmannen sektorin palveluita ihmisiä, ne ei yleensäkään edes paljon maksa. Toki hyvinvointialue tukee esimerkiksi Kymenlaakson ensi- ja turvakotiyhdistystä tietyillä summilla, mutta tästä toivoisin niin kuin enemmän keskustelua ja kolmannen sektorin vaikuttajiin ja toimijoihin enemmän yhteyksiä. Niitä on muitakin kolmannen sektorin toimijoita, muun muassa erilaiset leipätyöt ovat olleet tuttuja monta vuotta jo tässä kaupungissa. Kiitos. Kiitos Mikko. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Pardi. Juuhan, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Tämän suunnitelman strategisena päätavoitteena on lisätä lasten, nuorten ja perheiden arjen hyvinvointia, vahvistetaan osallisuutta ja yhteisöllisyyttä sekä lasten, nuorten ja perheiden parissa toimivien monialaisen verkostotyön kehittymistä. Että nyt tämä suunnitelma on laadittu koko Kymenlaakson alueelle ja kuten tiedetään, niin Kymen hyvinvointialue on kaksikielinen ja Kymenlaaksossa asuu toista kotimaista kieltä puhuvia perheitä, niin olisi hyvä, jos tässä suunnitelmassa edes jotenkin otettaisiin huomioon se, että voitaisiin lasten ja heidän perheidensä kanssa kohdata heitä omalla kielellään. Kiitos. Kiitos Juuhan. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Pirtilä. Päivi, ole hyvä. Nähtävästi muut on evätty nämä puheenvuorot, niin minä puhun Pirtilän mikrofonilla. Ole hyvä, Niina. Haluaisin nyt vaan vähän korjata, kun Almgren otti esille nämä järjestöavustukset ja muut, niin meillä on hyvinvointialueella kyllä ihan kumppanuussopimukset, tehdään hyvinkin paljon kolmannen sektorin kanssa
lasten ja nuorten palveluissa, niin halusin sen vaan tässä korjata, ettei jää väärää käsitystä. Sitten on järjestöavustukset erikseen, joista tehdään nyt yhteistyötä kunnan kanssa, että saadaan jaettua nämä vastuut silleen järkevällä tasolla, ei muuta. Kiitos Niina Päivin mikrofonista. Ei muita pyydettyjä puheenvuoroja, joten keskustelu asiasta päättyy ja kaupunginvaltuusto päättää hyväksyä päivitetyn Kymenlaakson maakunnallisen lasten ja nuorten hyvinvointisuunnitelman ja sen voimassaolon jatkon vuodelle 2025. Siirrytään seuraavaan pykälään. Pykälään 28. Asunnottomuustilanne Kotkassa 23. Täällä on esittelytekstinä mainittu kaupunginhallituksen käsittelyn jälkeen asia on käsitelty myös kaupunkirakennelautakunnassa 20. päivä helmikuuta 2024. Ja kaupunkirakennelautakunta merkitsi Kotkan asunnottomuustilanteen vuonna 2023 tiedoksi ja lähetti asian tiedoksi hallitukselle ja valtuustolle. Ja ehdotus kuuluu, että kaupunginvaltuusto merkitsee tiedoksi Kotkan asunnottomuustilanteen vuonna 2023. Avaan keskustelun. Ensimmäinen puheenvuoropyyntö valtuutettu Mielonen. Joona, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Pitää heti ensi alkuun todeta, että tässä asunnottomuusasiassa on kyllä Kotkan kaupungin näkökulmassa otettu isoja harppauksia eteenpäin, että jo pelkästään se, että täällä säännöllisesti nostetaan näin tärkeä aihe esille, niin on jo niin kuin iso askel parempaa suuntaan. Puhumattakaan siitä, että tämä valtuusto on myöskin hyväksynyt asunnottomuusohjelman, jota vuosikymmenen aikana kovasti yritettiin saada läpi, niin tässä myös tällainen toinen iso harppaus, joka Kotkan kaupunki on asiassa ottanut. Seuraaminen ja tavoitteiden asettaminen on se ensaskel, ja nyt sitten kun asunnottomuusohjelman toimia aletaan seuraamaan, niin se tuo sitten tarvittavaa dataa jatkoa ajatellen. Sellainen harmillinen puoli ehkä tässä raportissa on, voisi laittaa sinne asian kanssa kamppaileville niin korvan taakse, että olisi hyvä, jos tähän olisi otettu jo niitä aikaisempien vuosien vertailukelpoisia lukuja mukaan, jotta me voitaisiin oikeasti vähän arvioida myöskin, että miten tämä asunnottomuus on kehittynyt. Mulla on semmoinen tunne, että jos hyppää ajasta taaksepäin tuonne 10 vuoden taakse, niin silloin puhuttiin noin 100 asunnottomasta, ja nyt kun katsoo näitä lukuja, niin tilanne näyttää niin kuin siihen nähden, sen 10 vuoden takaiseen tilanteeseen kyllä paljon paremmalta. Sitten jos katsoo näitä viime vuosien lukuja, jotka kyllä löytyy tuolta meidän pöytäkirjoista, mutta niitä ikävä kyllä on tähän raporttiin saatu, niin oikeastaan tuolta vuonna 2021 meillä on ollut yhteensä 47 asunnotonta, jossa on otettu huomioon nämä kokonaan asunnottomat ja myös tilapäisesti esimerkiksi ystävien luona majoittuvat. Ja tämä oli tällainen ehkä piikkivuosi, voi sanoa, ja siihen liittyy myös varmaan aika kiinteästi se, että tämä meidän Turvalan selviämisasema, lyhytaikainen katkaisuhoito lakkautettiin. Sitten vuonna 2022 ollaan oltu luvussa 21, ja sitten nyt vuonna 2023 se yhteenlaskettu luku on noin 33. Mutta voi sanoa näin, että siinä 30 on pyöritty näiden tilastoitujen osalta. Ja nyt mä olisin kysynyt, jos täältä löytyy joku asianosainen valmistelija, että miten on arvioitu, kun puhutaan myöskin tällaisesta piiloasunnottomuudesta, eli näistä ihmisistä, joita näissä tilastoissa yleensä ei näy, että mikä on arvioitu, mikä sen piiloasunnottomuuden osuus Kotkassa tällä hetkellä on. Kiitos. Onko paikalla ketään, joka osaisi vastata? Kaupunginjohtaja, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Ihan suoraan tuohon kysymykseen en pysty vastaamaan, että mikä on piiloasunnottomien määrä, mutta ehkä hyvä koko valtuustollekin tiedoksi se, että tuossa esittelytekstissä on todettu, että on ollut 7 asunnotonta ja tuttavien ystävien luona 26, niin tilanne tällä hetkellä on kyllä jonkinkin verran pahempi ihan viimeisimpien tilastojen pohjalta, mutta en osaa ihan suoraan vastata Joonan kysymykseen. Kiitos Esa, ja seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Heikkilä. Anne, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut kuulijat. Haluaisin ensin lausua kiitokset tämän kattavan raportin laatijoille. Tästä saa tosi hyvää tietoa, ihan niin kuin
valtuutettu Mielonen tuossa omassa puheenvuorossa äsken kertoi. Harmittavaa, että tästä raportista, kävin eilen katsomassa myös valtakunnallisen raportin, ja siitäkään ei löytynyt niin kuin ikäjakaumaa. Meillä tässä raportissa tuotetaan kyllä tämä alle 25-vuotiaiden tieto, mutta ei esimerkiksi sitä, että tiedetään, että ikäihmisiäkin esimerkiksi on asunnottomana, niin olisi ollut mielenkiintoista tietää myös tämä, ja semmoinen pieni toive, että jos semmoinen mahdollisuus olisi jatkossa saada. Kuten valtuutettu Mielonenkin tuossa sanoi omassa puheenvuorossaan, niin tilanne ei suinkaan ole paha, mutta mun mielestä kyllä yksikin asunnoton on liikaa. Tietysti siihen nollatoleranssiin me niin kuin pyritään. Itse haluaisin nyt kiinnittää huomiota tuohon kohtaan ulosottoviraston tämän vuoden alusta saakka saatavilla oleva häätöjä saaneiden tilasto, joka valitettavasti kertoo aina niitä hiljaisia ääniä sieltä, että mahdollisesti onko siellä tulossa niin kuin lisää asunnottomia, ja jos tuohon lokakuuhun mennessä niitä vireille tulleita häätöjä on ollut 74 ja toimitettuja häätöjä 53, ja edellisestä vuodesta ne on pikkasen laskenut, niin pelkona on kyllä, että sieltä sitten tulee myös lisää asunnottomia. Ja lopuksi haluaisin vielä sanoa sen, että valitettavasti nykyhallituksen leikkauspolitiikka muun muassa tähän asumistukeen tulee varmaankin hankaloittamaan yksin asuvien tilannetta varsinkin, ja todennäköisesti myös rumentamaan asunnottomuustilastoja. Kiitos. Kiitos Anne. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Griinari. Leena, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Hyvät läsnäolijat. Kiitän edeltäjien tavoin tekijöitä tästä hienosta esittelystä ja tästä viime syksynä hyväksytystä asunnottomuusohjelmasta. Juuri tänään on nimittäin myös auenneet tämän asunnottomuusohjelman verkkosivut Kotkan kaupungin sivuilla. Viime syksynä hyväksymämme ohjelma edellyttää, että Kotkaan saadaan ensisuojia asunnottomille sekä tukiasuntoja pidempää asumista varten. Tällä hetkellä majoitusliikkeet eivät enää ole halukkaita heitä majoittamaan. Yritän olla vetämättä valtakunnan politiikkaa tänne saliin, mutta minun on pakko kiittää kokoomusta siitä, että Petteri Orpon hallitusohjelmaan on kirjattu tavoitteeksi poistaa pitkäaikaisasunnottomuus vuoteen 2027 mennessä. Mutta sitten se nootti. Nyt hallitus kuitenkin kaavailee tai on päättänyt asumistukien poistoista niin, että pienituloisilla ei ole enää varaa edes pieneen yksiöön. Liian isoon asuntoon ei voi saada tukea, mutta Kotkassa ei tällä hetkellä ole tarpeeksi pieniä asuntoja. Voimme siis vain odotella, että tämän hallituksen aikana asunnottomien määrä vain kasvaa sekä Kotkassa että koko valtakunnassa. Asumisneuvojan tehtävän perustamista pitäisi kiirehtiä. Siihen on saatu ARAn avustuspäätös jo tammikuussa. Asumistukien leikkaukset tulevat voimaan 1.6., joten alkaa olla kiire. Vihreiden valtuustoryhmä esittää pöytäkirjaan seuraavat toivomukset. Kotkan kaupungin tulee edellyttää HVA:ta perustamaan ensisuojia asunnottomille. Kotkan kaupungin tulee perustaa pikaisesti tukiasuntoja, joita voi vuokrata hyvinvointialueelle akuuttia asunnon tarvetta varten. Kotkan kaupungin tulee rakennuttaa pieniä vuokra-asuntoja mahdollisesti yhteistyössä Kotkan asunnot Oyn kanssa. Ja Kotkan kaupungin tulee hoitaa asumisneuvojan palkkaaminen kiireellisesti. Kotkan vihreiden valtuustoryhmä, Leena Griinari, Tommi Iivonen, Michael Pouch. Tämä on lähetetty kirjaan. Kiitos. Joo, kiitos Leena. Meinasin juuri... Kirjaamossa me ei saada sitä tänään. Onko sulla kirjallisena se nyt olemassa? Voitko toimittaa sen, niin saadaan se pöytäkirjaan liitteeksi. Kiitos Leena. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Pirtilä. Päivi, ole hyvä. Kiitoksia arvoisa puheenjohtaja, muut valtuutetut ja kokousta seuraavat. Ensin kiitokset asunnottomuusselvityksen valmistajalle hyvästä raportista. Kuten raportista voimme lukea, niin tilasto on yhdeltä päivältä, eikä se siis kerro koko vuoden totuutta.
Olen kuullut valitettavasti mainitsevan, että eihän Kotkassa ole asunnottomia. Toivon, ettei edellä mainittuja kommentteja enää kuulu, kun tutustuu tähän raporttiin. Minusta tämä jo yhden päivän tilasto on huolestuttavaa luettavaa. Sosiaali- ja kriisipäivystys on viestittänyt, että ensisuojan tarve Etelä-Kymenlaaksossa on lisääntynyt. Asunnottomuusohjelmassa mainitaan, että vuoteen 2027 mennessä Kotkassa on jatkuvasti 1-2 lyhytaikaisen asunnon varanto akuuttiin asunnottomuuden hoitoon, josta ainakin toinen on esteetön. Toivon, ettei meidän tarvitse odottaa niitä asuntoja tosiaan vielä 3 vuotta, koska tarve on jo nyt. Mikäli asunnot saataisiin nyt, niin hyvinvointialue voisi vuokrata näitä ensisuoja kautta hätämajoitukseen. Ensisuojan tarjoamisvastuuhan on hyvinvointialueella. Asunnon vaihtajia on myös paljon, koska hallitus muutti asumiskriteerejä, joten tukikelpoisia asuntoja on vähemmän saatavilla. Edelleen myös tuettuja asuntoja on vähemmän. ARAn tammikuussa tullut avustuspäätös on ilmeisesti 35% kokonaiskustannuksesta koskien asumisneuvonnan aloittamista Kotkassa. Tarkoitus oli aloittaa työ 2 asumisneuvojalla. Varmaan nyt joudutaan aloittamaan kuitenkin vain 1. Toivottavasti olen väärässä. On ensiarvoisen tärkeää, että saadaan edes 1 asumisneuvoja työpariksi jo kovassa paineessa työskentelevällä kotikoodin työntekijällä sekä tietenkin myös muille tahoille, jotka asiakkaalleen asuntoja etsivät. Kuten tilastoista ilmenee, kotikoodi sai 128 uutta yhteydenottoa vuonna 2023, ja muutenkin heidän raporttinsa viime vuodesta oli minusta erittäin karua luettavaa. Nyt aloittava asumisneuvoja tuskin myöskään joutaa peukaloitaan pyörittelemään, kun työnsä aloittaa. Sitten kiitokset, eli kiitos tänään avatusta Kotkan asunnottomuuden hoito- ja asumisneuvonta-sivustosta. Siellä on nyt neuvontaa ja linkkiä 1 sivulla selkeästi saatavilla. Kehotan kaikkia käymään tutustumassa tähän sivuun. Kiitoksia. Kiitos Päivi. Ei enää pyydettyjä puheenvuoroja, joten päätän keskustelun. Kaupunginvaltuusto merkitsee Kotkan asunnottomuustilanteen tiedoksi ja pöytäkirjaan liitetään myös vihreiden valtuustoryhmän toivomus. Käsittely päättynyt. Seuraavaksi siirrytään pykälään 29, joka on työsuhteen muuttaminen viraksi, tekniset palvelut. Ja tässä on tämmöinen tekninen lisäys tämän päätösehdotuksen loppuun. Luen tämän päätösehdotuksen. Eli kaupunginhallitus päättää esittää valtuustolle, että se perustaa teknisten palveluiden vastuualueelle 1.4.2024 alkaen suunnittelu- ja tarkastusinsinöörin viran ja lakkauttaa suunnittelu- ja tarkastusinsinöörin työsuhteisen vakanssin. Ja tämän vakanssin numero tulee lisäyksenä tähän vakanssin numeroon 494 202 0004. Tämä teknisenä lisäyksenä tähän päätösehdotukseen. Avaan keskustelun. Ensimmäinen puheenvuoropyyntö valtuutettu Rauhala. Jouko, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Sikäli kun on oikein ymmärtänyt, käynnissä olevan prosessin tuloksena viranhaltijalle kuuluvaa toimivaltaa hajautetaan teknisten palveluiden vastuualueelle siten, että asian valmistelevan suunnittelu- ja tarkastusinsinöörin vastuu tulee esittelijän vastuun lisäksi sisältämään jatkossa myös päätöksenteon. Negatiivisessa mielessä tarkastellen tämän tyyppisen päätöksentekoprosessin madaltamisen voisi ajatella myös päätösten laatua heikentävänä kehityksenä. Toisaalta muutos yksinkertaistaa prosessia ja kohdentaa päätöksenteon vastuun tarkoituksenmukaisesti. Päätöksenteko nopeutuu, byrokratia vähenee ja henkilöstön työpanos kohdentuu aikaisempaa tarkoituksenmukaisemmin. Asialla voi olettaa myös olevan työssä jaksamista ja työmotivaatiota parantava vaikutus. On siis kysymys henkilöstöresurssihallinnasta ja yhä tiukkenevien henkilöstön määrällisten ja osaamiseen liittyvien vaatimusten toimintaympäristössä. Viittaamani negatiiviset vaikutukset voidaan taklata hyvällä johtamisella, viestinnällä ja vuorovaikutuksella. Siis kannatan luonnollisesti päätösesitystä, mutta varsinainen viestini on kannustaa kaupungin toimivaa johtoa
vastuualueita ja toimintayksiköitä jatkamaan vastaavan tyyppistä oman organisaation päätöksenteon sisäistä tarkastelua ja myös vastuualueet ylittävää tarkastelua, kuten tässäkin tapauksessa on tehty. Kiitos. Kiitos Jouko. Ei muita pyydettyjä puheenvuoroja, joten päätän keskustelun. Kaupunginvaltuusto päättää perustaa teknisten palveluiden vastuualueelle 1.4.24 alkaen suunnittelu- ja tarkastusinsinöörin viran ja lakkauttaa suunnittelu- ja tarkastusinsinöörin työsuhteisen vakanssin. Ja tämän vakanssin numerohan siis on 494 202 0004. Asia loppuun käsitelty. Seuraava pykälä 30, 31.12.23 mennessä jätetyt käsittelemättömät valtuustoaloitteet ja ensimmäinen puheenvuoropyyntö on pyydetty kirjallisena ja se on Olli Kekkoselle. Olli, ole hyvä. Avaan siis keskustelun. Joo, kiitos arvoisa puheenjohtaja ja hyvät valtuutetut. Pitkästä aikaa kun jotain kirjoittaa, niin pitää tulla ihan pönttöön asti. Tämä on aina kokemus. Meillä on tosiaan tässä edessä taas iso kasa käsittelemättömiä valtuustoaloitteita ja joka ikinen vuosi näistä puhutaan, että niitä pitäisi käsitellä pois. Tänä vuonna niitä on 36 kappaletta, viime vuonna oli 44 kappaletta ja sitä edellisenä vuonna 61 kappaletta. Ja siitä voi huomata, että määrä on kuitenkin laskenut, että hyvään suuntaan mennään, että kiitos siitä. Ja kiitos myöskin siitä, että kaupungin hallitus on tällä kertaa myöskin vastannut kuntalain mukaiseen kysymykseen siitä, mihin toimenpiteisiin hallitus on alkanut näiden käsittelemättömien valtuustoaloitteiden suhteen. Edellisinä vuosina tämmöistä kirjausta ei ole ollut, kävin katsomassa. No, vastauksestakin tietysti voi olla montaa eri mieltä. On kehottanut vähän kiirehtimään, noin lyhennettynä. Kattelin tuossa muiden kaupunkien pykäliä samasta aiheesta. En löytänyt mistään semmoista kaupunkia, missä olisi näin paljon ja näin vanhoja valtuustoaloitteita. En mistään. Monessa kohtaa siihen samaan pykälään oli laitettu myöskin nuorisovaltuuston aloitteet. Meillä ei sellaisia ilmeisesti ole edes ollut ikinä. En ainakaan muista. Muissa kaupungeissa jokaisen valtuustoaloitteen kohdalla oli eritelty, miksi aloite on myöhässä, missä sitä on käsitelty ja milloin ja kuinka se etenee tästä eteenpäin. Jokaiseen käsittelemättömään aloitteeseen oli siis vastaus toimialalta, jossa se oli käsittelyssä. Odotan, että myös meillä aletaan jatkossa toimimaan näin. Kuntalaissahan mainitaan valtuustoaloitteesta niin, että ne pitää olla tuolla meidän hallintosäännössä. No Kotkassa tämä on ihan oikein viety hallintosääntöön ja hallintosäännössä lukee, että aloitteet, joita ei ole taloudellisia vaikutuksia, tulee hallituksen esitellä valtuuston käsiteltäväksi viimeistään puolen vuoden kuluessa sen jättämisestä ja mikäli aloitteella laajennetaan palveluita ja sillä on talousvaikutuksia, se siirretään käsiteltäväksi talousarvion yhteydessä, jos se on kesäkuun loppuun mennessä jätetty. Meillä on tänään täällä käsittelyssä 6 valtuustoaloitetta. Niistä 4 on paljon myöhässä hallintosäännön mukaisesta käsittelyajasta ja vain 2 ajallaan. Koko listalla mukaan luettuna nämä tämänpäiväiset vastaukset on vain 5 valtuustoaloitetta, joilla määräaika ei ole mennyt umpeen. Tämä tarkoittaa siis sitä, että 36 valtuustoaloitetta ei ole saanut vastausta hallintosäännön mukaisesti. 34, jos lasketaan elokuussa jätetyt aloitteet talousarvioaloitteeksi, niistä ei oikein saanut selvää, että onko ne talousarvioaloitteita vai ei. Me rikotaan siis kuntalain mukaista hallintosääntöä, jos hyväksytään tämmöinen menettely jatkossakin. Tällä kertaa annan kuitenkin armon käydä oikeudesta ja hallintosääntö on kuitenkin vasta päivitetty ja suurin osa aloitteista on kaupunkirakenteen vastuualueella, missä ollaan henkilöstön kanssa tiukilla. Nämä on kuitenkin syitä, jotka olisi hyvä mainita siinä kaupunginhallituksen selvityksessä ja tehdä jotain asian eteen. Vuoden päästä odotan, että meillä ei ole yhtäkään valtuustoaloitetta, joka on myöhässä.
Odotan myös, että niistä syys-joulukuussa 2024 jätetyistä valtuustoaloitteista on selvitys, missä ne kulkevat ja mikä on valmistelun tilanne, jos sellaisia jätetään. Tämä jo sen vuoksi, että seuraavaan valtuuston ei tarvitse käsitellä edellisten valtuustojen valtuustoaloitteita, joista he eivät välttämättä tiedä mitään. Odotan siis, että kaupungin hallitus lähettää nyt niille vastuualueille, joilla on myöhässä olevia valtuustoaloitteita, selvityspyynnön, miksi aloitteisiin ei ole vastattu hallintosäännön edellyttämällä tavalla. Käsittääkseni hallintosääntö on kuitenkin se meidän valtuutettujen ja virkamiesten tärkein asia, jonka mukaan tässä valtuustossakin pitäisi toimia. Kiitos. Kiitos Olli. Muutama huomio siihen, että ketkä on pidempään ollut, niin kuin itsekin jo kohta parikymmentä vuotta tässä ollut, niin meille vanhemmille valtuutetuille tämä määrä käsittelemättömiä aloitteita ei ole vielä suuri, mikä ei tietysti saa olla mikään selitys, että niitä on näin paljon käsittelemättä. Ja valtuutettu Kekkonen puhui monta kertaa tuossa hallintosääntöön vetoamalla, niin hallintosäännössä myöskin mainitaan, että valtuutettujen puheenvuoro on 3 minuuttia pitkä. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Kuisma. Minni, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Olisin ottanut kantaa tuohon, että miksei ole nuorisovaltuuston aloitteita listattu, koska meillä ei ole hallintosäädössä mahdollisuutta nuorisovaltuustolla jättää aloitteita. Joissakin kunnissa tämä löytyy, että tämä olisi ehkä yksi asia, minkä valtuusto voisi korjata, kun päivittää hallintosääntöä. Eli mahdotonta jättää tällä hetkellä. He voidaan lähettää kirjelmiä, joihin vastataan, jos vastataan. Kiitos. Kiitos Minni. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Van der Steen. Ilari, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Tuossa valtuutettu Kekkonen nosti esille asiaa, jota tarkastuslautakuntakin on kommentoinut arviointikertomuksissaan. Eli valtuutettujen ja kuntalaisten aloitteiden käsittely on parantunut, mutta samaan aikaan on todettava, että hallintosäännössä määrätyt käsittelyajat ovat nekin merkittäviä, kuten myös puheenpitoa koskevat, niin kuin puheenjohtaja tuossa lausui. Jätetty aloite koskee yleensä ajankohtaista aihetta, jolloin 6 kuukauden määräaika vastaukselle on varsin kohtuullinen ja sitä kautta perusteltu. Tietenkin sen takia, että se voi asia olla jo mennyt itse estää, kun sitä aletaan siihen vastausta saamaan. Valtuutetut edustavat kaupungin ylintä päättävää elintä, mikä korostaa aloitteiden käsittelyn vakavuutta. Joskus voi olla hyvinkin perusteltuja ja uskottavia hyviä syitä valtuustoaloitteen vastauksen viivästymiselle, mutta silloin nämä seikat olisi hyvä avata tarkemmin kuin toteamalla, että virkahenkilöitä on kehotettu ripeämpään toimintaan. Kiitos. Kiitos Ilari. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Sivakov. Samuli, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Ihan pieni huomio. Huomautan, että virkamiehet toimivat virkatehtävässä ja virkavastuulla. Tosin onhan päättäjilläkin eli luottamushenkilöillä jonkinlainen vastuu, mutta liittyen näihin aloitteiden käsittelyyn. Kiitos. Kiitos Samuli. Ei muita pyydettyjä puheenvuoroja, joten kaupunginvaltuusto merkitsee tiedoksi esittelytekstin mukaisen selvityksen vastaamattomien valtuustoaloitteiden tilanteesta. Ja siirrytään sitten käsittelemään valtuustoaloitteita. Ensimmäinen pykälä 31, valtuustoaloite Tiutisen koulun pihasaunan purkamisesta. Ehdotus kuuluu, että kaupunginvaltuusto merkitsee tiedoksi kaupunginrakennelautakunnan käsittelyn mukaisen vastauksen valtuustoaloitteeseen Tiutisen koulun pihasaunan purkamisesta. Avaan keskustelun valtuutettu Sipakov. Samuli, ole hyvä. No kiitos puheenjohtaja ja muut läsnäolijat. Kirjoitin itselleni vähän jotain jopa ylös. Eli Tiutisessa sijaitsee lopetettu kyläkoulu. Koulukiinteistö käsittää yhteensä 3 rakennusta. Kyläkoulun pihapiirissä on myös pieni pihasauna kautta liiterirakennus. No, kesällä 2020 alueen asukkaat ihmettelivät ympäristössä leviävää homeen kautta kellarin hajua. Allekirjoittanut toimi homekoirana ja paikallisti hajun pihasaunaan. Ilmoitin asiasta syksyllä 2020 Kotkan kaupungin 2 eri toimielimeen. Koska mitään ei tapahtunut, tein asiasta valtuustoaloitteen, jossa ehdotin, että kyseinen rakennus puretaan, koska se aiheuttaa ympäristölle hajuhaittaa ja haittaa alueen asukkaiden terveydelle. Rakennuksen purkukustannukset olisivat pienet, mutta ympäristö- ja terveysvaikutukset ennaltaehkäisevät. No, meni reilut 3 vuotta.
Kiitos Kymen Sanomien jutun. Ja sain vastauksen valtuustoaloitteeseen, mitä nyt tässä käsitellään. Alla ote vastauksesta. Täällä se lukee. Saunarakennus on tarkistettu. Rakennus ei aiheuta ympäristölleen haittaa, joka edellyttäisi rakennuksen välitöntä kunnostamista tai purkamista. Mikäli rakennukset ovat vielä kesällä 2024 kaupungin omistuksessa, tilanne arvioidaan uudelleen. No vastauksestahan käy selvästi ilmi, että valtuutettu Sipakov valehtelisi tässä asiassa. No Sipakov ei kyllä tässä asiassa valehtele. Olen kyllä joskus valehdellut. Se liittyy varmaan entiseen virkahommaani tai johonkin parisuhteeseen, mutta siitä enempää tässä. No tiistaina 12.3.24 eli viikko sitten lähetin sähköpostin toimitilapäällikkö Tero Huuskolle. Ja luen nyt otteen lähettämästäni sähköpostista. Kun en millään viitsisi lähettää valtuustoaloitettani uudelleen valmisteluun, koska teidän porukallanne on muutenkin liikaa töitä, pyytäisin vastausta alla oleviin kysymyksiin 18.3.24 kello 18 mennessä. No, yllättäen ei toimitilapäällikkö Huusko vastannut. Hän on kyllä ollut koneella monta kertaa. 3 kysymystä. Milloin kyseinen rakennus on tarkistettu? Kuka kyseisen rakennuksen on tarkistanut? Ja 3. Miten kyseinen rakennus on tarkistettu? No, tästä syystä, kun en ole vastausta saanut, niin esitänkin, että valtuustoaloite lähetetään uudelleen valmisteluun. Kiitos. Kiitos Samuli. Nyt katson vähän, no niin. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Paananen. Jani, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Kannatan tätä valtuutettu Sipakovin tekemää esitystä. Kiitos. Kiitos Jani. Meillä on nyt kannatettu palautusesitys tästä valtuustoaloitteesta ja itse nyt ainakin näkisin, että hyvinkin painavilla syillä valtuutettu Sipakov tätä palautusesitystä esittää. On puhuttu tarkastamisesta, mutta ei tiedetä kuka ja koska ja onko tarkastettu. Niin kysyn valtuustolta nyt, hei, keskittykääs nyt vielä hetki, kohta pääsette iltapesulle. Niin onko valtuusto yksimielinen tämän valtuustoaloitteen palauttamisesta? Ei olla yksimielisiä, joten äänestetään, palautetaanko valtuustoaloite. Eli teen seuraavanlaisen äänestysehdotuksen. Valtuustoaloitteen asiallisen jatkamisen äänestävät jaa ja Samuli Sipakovin palautusesitys, jota Jani Paananen on kannattanut, äänestävät ei. Ja palautan myöskin mieliinne sen, että harvoin äänestetään, viimeksi varmaan talousarviokokouksessa enemmän äänestyksiä, niin jaa on nappi 2 ja ei on painonappi 3. Kun Juha saa tämän äänen, no niin, nyt voidaan siis äänestää. Kiitos Demari. Siellä on muitakin. Kukaan ei ole vielä äänestänyt. Äänestetään. No nyt ääniä annettu 51 kappaletta, jaa-ääniä 31 kappaletta, ei-ääniä 20 kappaletta, joten ehdotus, että kaupunginvaltuusto merkitsee tiedoksi kaupunkirakennelautakunnan käsittelyn mukaisen vastauksen valtuustoaloitteeseen Tiutisen koulun pihasaunan purkamisesta on tullut valtuuston päätökseksi. Siirrytään pykälään 32, vastaus valtuustoaloitteeseen puistoalueiden palautemahdollisuuden kehittämiseksi. Ja QR-koodia tässä ehdotetaan ja ehdotus kuuluu, että kaupunginvaltuusto merkitsee tiedoksi kaupunkirakennelautakunnan käsittelyn mukaisen vastauksen valtuustoaloitteeseen puistoalueiden palautemahdollisuuden kehittämisestä. Avaan keskustelun. Onko Kari pyytänyt repliikkiä vai ihan puheenvuoron? Ei puheenvuoropyyntöä. Okei. Eli ensimmäinen puheenvuoropyyntö valtuutettu Klemola. Riitta, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja.
Hyvät läsnäolijat, kesällä 2022 eräs pienten lasten äiti vieraillessaan kotkalaisessa leikkipuistossa harmitteli paikan roskaisuutta ja etsi palautteen antamista QR-koodilla, joiden kanssa oli tottunut kotikaupungissaan kätevästi toimimaan. Tästä syntyi tämä aloite. Älypuhelimien löytyessä nyt lähes joka taskusta tällaista palautemahdollisuutta voisi käyttää moneen palveluun, niin kuin esimerkiksi Oulussa on tehty. Palautteeseen lisätty karttapaikannus helpottaa myös vastaanottajaa. Minä kiitän tästä vastauksesta, joka tuli kohtuu nopeasti, ja myös toteutuksesta. Kiitos Riitta. Ei muita pyydettyjä puheenvuoroja, joten kaupunginvaltuusto merkitsee vastauksen ja puistoalueiden palautemahdollisuuden kehittämisestä. Seuraava pykälä on pykälä 33, vastaus valtuustoaloitteeseen juoksurappusten rakentamiseksi Muistojen puistoon Tiutiseen. Ja kaupunginvaltuuston ehdotus kuuluu, että kaupunginvaltuusto merkitsee tiedoksi kaupunkirakennelautakunnan käsittelyn mukaisen vastauksen valtuustoaloitteeseen juoksurappusten rakentamiseksi Muistojen puistoon Tiutiseen. Avaan keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten tämä tulee valtuuston päätökseksi. Pykälä 34. Vastaus valtuustoaloitteeseen Kotkan kaupungin toimenpide- ja lupamaksukäytäntöjen tarkastamisesta uusien yritysten vetovoiman kasvattamiseksi. Ehdotus kuuluu, että kaupunginvaltuusto merkitsee tiedoksi kaupunkirakennelautakunnan ympäristölautakunnan käsittelyn mukaisen vastauksen valtuustoaloitteeseen Kotkan kaupungin toimenpide- ja lupamaksukäytäntöjen tarkastamisesta uusien yritysten vetovoiman kasvattamiseksi. Avaan keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten tämä tulee valtuuston päätökseksi. Seuraava pykälä, pykälä 35, vastaus valtuustoaloitteeseen Tiutisen koulun liikuntasali kuntalaisten käyttöön vaihtamalla puolapuut peileihin. Ehdotus kuuluu, että valtuusto merkitsee tiedoksi kaupunkirakennelautakunnan käsittelyn mukaisen vastauksen valtuustoaloitteeseen Tiutisen koulun liikuntasali kuntalaisten käyttöön vaihtamalla puolapuut peileihin. Avaan keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten tämä tulee valtuuston päätökseksi. Seuraava puheenvuoropyyntö, seuraava pykälä, pykälä 36, vastaus valtuustoaloitteeseen e-vakajärjestelmän käyttöönotosta. Ja ehdotus kuuluu, että kaupunginvaltuusto merkitsee tiedoksi kasvatuksen ja koulutuksen lautakunnan käsittelyn mukaisen vastauksen valtuustoaloitteeseen e-vakajärjestelmän käyttöönotosta. Avaan keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten tämä tulee valtuuston päätökseksi. Seuraava pykälä, valtuustoaloitteet. Tiedossani on ainakin 2 valtuustoaloitetta. Ensimmäinen puheenvuoropyyntö, valtuutettu Sipakov. Samuli, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Lupaan, että tämä aloite ei liity Tiutiseen. Valtuustoaloite yritystonttien vapauttaminen myös pienyritysten tarpeisiin. Ja olen toimittanut valtuuston puheenjohtajalle ja kirjaamoon sen viimeisimmän. Ja perussuomalaisten valtuustoryhmä, kiitos. Kiitos Samuli. Valtuustoaloitteeseen lähetetään kaupunginhallituksen käsittelyyn. Onko muita puheenvuoropyyntöjä? Pyydä puheenvuoro. Seuraava puheenvuoropyyntö, valtuutettu Bruus. Marianne, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. En nyt ehtinyt tässä avaamaan sitä aloitetta, mutta lyhyesti kerrottuna opettajilta ihan ja rehtoreiltakin on tullut semmoista toivetta, että kunnalla olisi yhtenäinen linja tästä. Etenkin nyt yläkouluissa aiheuttaa hirveästi lisätyötä opettajille nämä oppilaiden puhelimen käyttö jatkuvasti oppitunneilla, ja siitä sitten pitää tehdä niitä merkintöjä kotiin lähetettäväksi, ja helpottaisi paljon, kun olisi kunnalla yhteinen linja siitä, että puhelin jää vaikka parkkiin siihen opettajan pöydälle tunnin ajaksi, jolloin se helpottaisi opetusta ja oppilaiden keskittymistä,
joka voisi taas sitten puolestaan auttaa tässä laskevissa oppimistuloksissa, ainakin jossakin aikavälillä. Ja tämä toive oli nimenomaan sen takia näin, että siinä olisi yhteinen linja. Joissakin kunnissa on tehtykin näin jo ja saatu hyviä tuloksia, koska sitten jos yksi koulu vetää linjan näin, niin jossain toisessa koulussa alkaa jo oppilaat puhumaan, että no meidän koulussa ei tarvikaan ja teidän koulussa tarviikin ja meidän koulussa on paljon tiukempi rehtori ja siellä on paljon tyhmempi rehtori. Eli se yhtenäinen linja helpottaa silloin myös sitä opetusta ja tavallaan sitä työskentelyrauhaa siellä kouluissa ja säästää opettajilta turhilta näiltä merkintöjen kirjoittamisilta. Ja tästä on tosissaan vissiin nyt kai vähän yhtenäistä Joo, kiitos linjaa. Marianne. Kiitos. Tästä valtuustoaloitteesta kävin keskustelun valtuustoryhmien kanssa ja vaikuttaa siltä, että meillä olisi aika yksimielinen valtuusto siinä, että voitaisiin tukea myöskin tämän aloitteen eteenpäin viemistä siten, että valtuusto olisi tämän takana. En tiedä, aikaisemmin tästä kyllä nyökkäiltiin, mutta nyt siellä pyöritellään päätä. No, kehotan niitä valtuustoryhmien puheenjohtajia, jotka haluavat olla tämän valtuustoaloitteen takana, niin laittamaan vaikka nimensä tämän valtuustoaloitteeseen, niin saataisiin ehkä siihen vähän nopeampaa käsittelyä. Ei muita pyydettyjä puheenvuoroja, joten päätän valtuuston kokoukseen. Kiitän kaikkia osallistujia. Hei, kiitos Juha. Hienosti meni. Eka kerta yksin. Joo, hei, valtuustoryhmien puheenjohtajat tuonne kaupunginhallituksen kokoushuoneeseen. Niin Esa